kertaa ollaan valitettavasti surullisissa tunnelmissa. Jouduin nimittäin tänään lukemaan netistä ikäviä uutisia Olli Lindholmista. Hän on menehtynyt viime yönä maanantai- ja tiistain välinen yö 11-12.2. Ja tällä hetkellä Olli oli vasta 54-vuotias. 2019 ei ole hirveän iloisismerkeissä kyllä alkanut. Ensimmäiset uutiset, mitä näin, niin niissä ei ollut vielä kerrottu tarkemmin, että mikä oli sitten kuolinsyy, mutta nyt että tässä on päivän mittaan lisää tullut uutisia tonne nettiin, joista on sitten selvinnyt, että sairaskohtaus oli kyseessä. Mäkään oikein on vielä sisäistänyt itse tätä asiaa, että tää nyt todellakin on näin, että Olli on poissa. Ja päällimmäisenä fiiliksinäkin on suuri hämmennys. Yöyhtyeellä, jossa Olli oli sitten solistina, on paljon tunnettuja kappaleita, ja mulle itselleni on tullut kaikista tutuimmaksi niistä kappaleista Rakkaus on lumivalkoinen. Mä muistan ihan pikkupoikana, kun oli Staraoke, jotkut ehkä saattaa muistaa, jotka on syntynyt siinä 90-luvun loppupuolella. Sitten mä kans ostin tietokoneelle semmosen Staraoke-pelin, vähän sama asia kuin nykypäivänä joku SingStari, ja siellä oli sitten tää Rakkaus on lumivalkoinen kappale, jota tuli useasti aina laulettua, ja mä muistan, että mä harjoittelin sitä niin pitkään, että mä sain sen melkein täydellisesti suoritettua siinä. Viime vuosina Olli oli myös mukana erilaisissa TV-ohjelmissa. Idolsissa nähtiin joskus vierailevana tuomarina. Olli oli myös mukana Vain elämää 6. tuotantokaudella. Ja 2015 Olli aloitti myös Voice of Finlandissa tähtivalmentajana. Ja itsellekin oli tosi pysäyttävä hetki jotenkin, kun mä oon itse seurannut tämän kauden Voice of Finlandia todella aktiivisesti. Mä oon myös tehnyt YouTube-videoita kyseisestä ohjelmasta ja muun muassa myös Ollin hetkistäkin. Paljon on myös ollut keskustelua siitä, että miten tulee käymään tämän kauden Voice of Finlandin. Ja myös päivän mittaan ollaan saatu näihinkin kysymyksiin vastauksia. Nelosmedian televisiojohtaja on myös sanonut, että seuraavan Voice of Finland-jakson alussa tullaan näkemään kunnianosoitus Olli Lindholmille. Ja seuraava jakso tästä ohjelmasta nähdään 14.2. Eli aivan muutaman päivän kuluttua. Olli on myös vielä mukana seuraavassa 12 jaksossa, mitä on sitten nauhoitettu etukäteen. Ja viimeinen näistä jo kuvatuista jaksoista esitetään 29. maaliskuuta. Live-lähetysten on määrä sitten alkaa 5. huhtikuuta, ja niissä sitten tähtivalmentajina on Anna Puu, Toni Virtanen ja Redrama. Osanottani myös Ollin läheisille ja perheelle, mutta tällainen surullinen uutisvideo tällä kertaa. Me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moi moi.